Kuukkeli on hyvin mystinen ja salaperäinen lintu. Kukkelia tutkitaan jatkuvasti ja kukkelista ei läheskään kaikkea tiedetä, että koko ajan tietoa tulee pikkuhiljaa lisää. Kuukkelin elinympäristö, se ei tarvitse olla aarnimetsä, mutta siinä pitää olla vanhan metsän piirteitä. Eli pitää olla suht järeitä kuusikkoa, niin kuin tässä nyt esimerkiksi ympärillä näkyy olevan. Ja aina on parempi, jos siellä on naavaa. Kuukkeli varastoi naavaa ja käyttää sitä pesärakennusmateriaalina. Kuukkeli on vähentynyt juuri sen takia, että tämmöisiä sopivia pesimäympäristöjä ei enää ole paljon. Että ne on liian etäällä toisistaan, ne on pirstoutuneita ja liian pieniä. Kuukkelin reviirivaatimus on noin 1,5 neliökilometriä - 4 neliökilometriä. Virrolla on tällä hetkellä noin 10 kuukkelia ja tässä on 4 reviiriä ihan lähekkäin. Ja jos yksikin reviiri tuhoutuu, niin se on kyllä kuukkeleiden kannalta suuri takaisku. Että niin kauan kuin reviiriä ei ole hakattu, niin kauan on aina toivoa.